jungle, we have fun and also games. They are sleeping soundly. Alright. Minun mielestä nyt kun on levätty hyvin, tapettu heinäsirkka, nakattu pullero. Se ei edes lennä kovinkaan ole, se on niin paksu. Uskomaton. Pingvini. Kattokaa mihin se lentää. Mennään kuin vertailuvuus. Minun nimi on AV, pelinimi on Spelunki 2. Tuo oli täysin tarpeetonta, mutta tänään mennään pitkälle. Tervetuloa takaisin. Minun mielestä viime päivinä niin on tässä pelattu kyllä hyvin. On niinku tyhmiä pikkuvirheisiä on kuoltu. Ei päästä kovin pitkälle, mutta se, että ei pääse pitkälle, niin ei tarkoita Spelunkissa välttämättä sitä, että pelaa huonosti. Koska se henki on välillä niin vain. Se on välillä vain niin herkässä. Spelunki on semmoinen. Mutta minun mielestä on silti tuntuu, että me ollaan jotenkin kuitenkin edistytty. Kokonaistasolla ehkä. Ei jotenkin niin kuin ollut hyviä raneja siihen asti, kunnes ne ei enää ollut. Oliko eilen vai toissapäivänä, kun meillä oli ihan hillitön päkki varusteita, taisi olla toissapäivä setti. Meillä oli kaikki mahdolliset varusteet. Eilen meillä oli joku 78 alttaria. Saatiin kapalattisysteemit, ei ollut mitään hätää, vaikka palattiin välillä vähän holtittomastikin, niin meitä oli jälleen kerran siunattu, vaikka minkä näköisillä mahdollisuus. Katsotaan miten tänne. Et sekin on tietenkin vaikuttanut, että me on niinku rollattu. Hyviä siidejä. Mutta eihän se nyt siitä voi pelkästään olla kiinni, vaan meidän skilleistä. Skillit. Ja rollat, hyvien siidien rollas yhdessä. On avain voitto. Minä uskon. Huijaa. Bujaa, hajaa, sekä kohti majaa. Tuo laatikko tosin vangitsemme huon. Miten tuo luulisi rikkaistua olla, vaikka meillä olisi samalla tasolla täällä? Varovaisesti nyt niiden kanssa myyrä. Kumarangi, miksi ei? Sehän on niinku myyrän tappukalo. Jotenkin telepaattisesti näki tuolta seinän läpi tuo luulisi meitä. Älkääpä koitteko varastaa toisen omaa tavaraa. Tosi asiatonta. Asiattomuut ei kuulu tähän minun sarjaan ollenkaan. Täällä ollaan aina viimeisen päällä viiksi. Tuo olisi pikkusen pidemmällä tuo bumerangi, niin mä olisi oltu pulassa. Joku olisi kuitenkin kertonut porukaan. Kali, sinä sen irvistelet siinä vai? Ilman uhria on turha tulla tänne. Sä oot muuten turpa. Näin paholaisen työkaluna toimi tänään hämähäkki ja se toimitti viestin perille. Ymmärretty on, ymmärretty on. Ehkä nähdään vielä, ehkä ei. Kaupassa olisi hakku ja kompassi. Molemmat hyvin väkeviä työkaluja. Missähän suunnalla avain mahtaisi olla? Koira on siellä. Avain tai henävy. En haluaisi ottaa vielä tätä pölkkyäkään tuohon haitolle. Vaikka se kyllä... Tätäis mennä kyllä tänne alas. Missä se kauppa oli? Tuossahan se. Ei, siellä on muuten se ampu. Itse asiassa tuo bumerangi lentää tänne kauppaan, niin sehän friikkaa täysin. Ei sen tarvitsisi... No. Ja frikkas joka tapauksessa, se oli hyvin herkkä. Hän on hyvin herkkä henkilö. Musta oli ihan hauska lämmittely. Hauska lämmittely. Sori daami. Se saattaa joskus vaatia tietenkin yhden kaksi vetoa ennen kuin se käynnistyy. Sitä ikäisellä. Tytötkin ymmärretään, niin... Ymmärrä sinäkin. Yksi tai kaksi hellää vetoa. Ei mitään kiirettä. Älä stressaa se asia.
Aina ne tikapuut. Eikä se ole näitä tikapuutteen vika. Minä tykkään, että tässä pelissä on tikapuute, mutta... En tykkää sitä, mitä meniäkäs tehdään. Sori, elokas sinä ihan suotta, niin... Joutu vähän nyt tämmösen testipilotin hommissa. Wuppaa! Rauhanomaisesti kävin kätkemässä sen tuonne kellariin. Se saa siellä jatkaa elämänsä ihan keskenään niin kuin haluu. Me ei yhtä arvostella. Mutta ei tarvi meidän haitolle tulla. Ovenhan täytyy olla tuolla vasemmalla. En oo pahoillani tästä. On se vasemmalla, joo. Eikä täällä sen lisäksi. Tuo hamurukku olisi ihan kovaa, mutta... Sen saa pommilla enemmän ehkä tätä kautta, jos haluaa. Aikaahan kyllä olis. Aikaahan kyllä on. Lepakko. Mikä sinne on mennyt? Kaunis syöksy, kaunis eläin. Niin jalo. Olisinpa tajunnut sillä lepakolla hyvätä tuon. Käyttää lepakkohyppyä. Ruubus. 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 Siunattu ruubus. Ota minut. Minä oon. Tuolla on ihan tarkoitus, mutta toisaalta sille ei kyllä yhtään mitään väliä tässä kohti. Koska tänne me oltiin kuitenkin menossa. Oh yeah. Hyvä. Hyvä. Hyvä juoksu. Hyvä lämmittely. Tää on itse asiassa helpoin varmaan, että vaan tästä. Tuolla oli vähän kultia. Kultia, aha, ups. Sontiainen. Onpa hyvällä paikalla ovi kerrankin. Siellä olisi alttari, varsinkin semmoiselle, joka olisi todella hyvä heittää pommeja tai jolla olisi liivi. Tunnetaankohan mä kettää semmoista? Ei oikein. Ei oikein. Mutta me tunnetaan, että semmonen, jolla on piikikingit ja pussit täynnä pommeja. Ja siis on ollut niin hauska juttu, mutta... Outo mieli, tekee outoja assosia. Se oli hyödyntä. Se oli hyödyntä. Mitkä meidän tavoitteet tälle kentälle on? Ei oikein mitkä, muuta kuin meidän loppuun ja tapaa ihtiässä. Joku muu saa tappaa, jos haluat. Sulla on kuitenkin pikkikengät sitä varten jotain. Kissa. Ei välttämättä pommiarvoinen. Mä melkein mieluummin pian 5 pommia kuin 5 healthia. Jos niitä vertailla. Jos niinku toista voi olla vaan 4 ja toista 5. 4 käyt. 4-5-4 on minun mielestä aika hyvä suuri. Eikä mä olla vielä edes quillipakissa. Sehän on todella hyvä aseita. Näin alussa niin... Voi pitää kaikki avoimena vielä hetki. Arpa, loota. Tiedätte kyllä mitä mieltä minä olen liimasta. En ole ikinä liimaan sylkeä. Sanotaan vaikka niin. Outo asia sanoa, mutta minä sanotaan vaikka niin. En ole ikinä sylkenyt liimaan. Enkä juuri haistellutkaan. Mutta nämä spelunkin hahmot rakastavat. Ehkä köysiä, en tiedä oikein muusta. Jos olisi alttari, niin toki monti olisi hiton kova. Se... Brkydön muuru. Brkydön muuru. Sen verran lähellä on kyllä tuo Yang tuossa, että niinku... Houkuttelisi suorastaan niinku vie sille nämä ja katsoa, että olisiko sillä mitään laatikkojuttuja tai semmosia. Sen lisäksi niin... Niinku tietää, niin saadaan sitten myöhemmin ostettua sieltä ne kalakkunat takaisin. Saadaan 3 kalakkunan setti. Missä? Voi perse, reikä. Totta kai. Missä ikinä sitten ollaankaan. Niin.
Ja nyt on mahdollisuus saada helppoa rahaa tai joku muu hyvä ehkä palakinta tästä. Okei, niinku näki miten sillä housukengissä alkoi kiristyä. Minä en kattonut, mutta tuo daami kattoi. Se on häpeilemätön. Mikäs täällä on? On kyllä se liima, mutta me voitais ostaa se hoverback, mutta En tiiä. Jätetään se nyt vielä. Mä luulen, että mä saan sen kanssa enemmän vaan vahinkoa aikaa. Mitä siellä kaupassa nyt vielä oli? Mä jotenkin semmonen aloite. Että ei mitään tärkeä. Tuo haamu pysti olisi tietenkin yksi kova juttu, mutta purkataan tänne alas. Okei, tää on alin taso. Mitä hakee joku juttu? Meillä on tilaa yhdelle jutulle sylissä. Se voi olla joko koira tai se voi olla 5 tonnia. No 5 tonnia, koska 5 tonnia voi olla kumpi tahansa. Raha on aina siitä hyvää, että se on vaihdon väliin neutraali valuutta. Se voi olla myöhemmin joko hyökkäystehoa tai puolustustehoa. Siitä voi tehdä healthia ja siitä voi tehdä bumerangin tai uudet kengät eteen. Katsotaan, sillä voi ostaa montin myöhemmin. Et jos nyt ottaa montin, niin sitä ei voi vaihtaa enää rahaksi. Jos nyt piti vielä asiaa terottaa. Meillä on nimittäin hyvä 4 suora. Te tiedätte, miten mä tykkään olla 4 suoran kanssa täällä kohti, kun ollaan menossa quillbackiin. Se on neutraali, mutta lisätään siihen kaikki varusteet, mitä meillä on. Meillä on ne parhaat, mitä tässä kohti quillback-taistelussa me enää voi olla. Pikikengät ja liima. Quillback kuolee tavalla tai toisella. Meillä ei tarvitse muuta kuin olla. Sillä on metkuja mielessä. Okei, jos olisi vielä räpylä. Lisätään se niin kuin siihen täydellisten quillback-varusteiden listaan, mutta että kaksi tämmöistä niin kuin perus hyvin tappavaa quillback-klassikkoa suorastaan. On, nyt se pyörii tänne kauas. Mä olisin valmis liiskaamaan. Sillä ei voi enää paljon olla enää kestävyyttä. Luulen, että maiharit voi muuttaa home. Ehkä toinen vielä tommonen. Shite. Ja huomaa, jos menee kovin lähellä. Se onkin hyvä. Tupo vähentämis. Siinä just hyvä. Uskomaton tyyppi. Uskomaton mulukvisti. Salty. Nää on vaihteenvuoksen viidakko. Meillä on minuutti aikaa. Uskon viidakko. Vaikka meillä on liima jo valmiiksi, mikä on ihan selkeästi niinku ulkana ykköstoive aina. Niin ei se videokossakaan ole ihan itsestään selvä asia esimerkiksi, niin meillä on kohtuullinen pohjakassa. Tietysti jos oikein ahnosti kerää rahaa tässä luolien luvussa, niin rahaa voi olla jo 60-70 tonniakin, mutta se ei ole ihan tyypillistä, joten ei välttämättä kannata odottaa. Mutta semmoinen 40 tonnia, 10 tonni per taso, niin sitä voi pitää hyvään. Me ei olla ihan siinä, mutta tough titties. Se riippuu vähän siitä, koska 40 tonnia maksaa se headshot, niin se on se, mikä haluaa, että viimeistään siinä vaiheessa kuin Black Marketilla. Jotta se sitten riippuu siitä, että sattuuko Black Market-taso kuinka aikaisin, että ehtiikö kerätä rahaa ennen sitä täällä viidekossa. Jotenkin on todella kova juttu, jos sitä rahaa on siellä jo. Siellä on nyt se kalakunakauppa. Jos sitä on jo pohjalla, niin ei tarvitse viidekossa niin paljon ressata sen saamisesta. Eli mä haluan ottaa vasen reitti. 2-1 ei varmaan ole Black Markettia, mä luulen. Moro vaan sulle. Teemme päästä sillä, että tuo iso hämähäkki ei hermostu. Pääsenkö tuota alakautta?
Alright. Mä oon valmis ottaa ne kalakunat nyt, kiitos. Pieni sopii vaan paikka. Oottelemma. Jatkoa. Tarinalle. Koska ostaa ne köyvitkin, samahan ne on. Ihan niinku... Voidaan niinku sanoa, että me käytetään niillä nuo kalakunat kiinni. Kun lisää HP tässä kohti, niin ei tunnu pahalta ajatukselta. Meillä ei kuitenkaan ollut vielä mitään alttarijuttuja, okei. Okay. Eikä semmoista, joten en tiedä milloin me saadaan seuraava hyvä mahdollisuus tienata lisää HP. Kengät on viidakossa super mahtava asia. Taas kalakkuna. Mistä näitä nyt sekin? No, tässä on ainakin hyvä paikka rauhoitella sitä hieman. Ai että, ai että. Kiitos tuosta hetkestä, spelunki, tuo oli hyvä hetki. Entäs tuolla oikealla nyt on jotakin? Siellä on semmoinen videon sisar tai siellä on Black Market tai siellä on jotakin. Pakkohan meillä on kurkista. Mä pidän sen, voit jopata vaikka piikkeihin. Ui, sorikana. Opinen, se oli sinun osalta huono siirto. Huuhaaste ja sen alla tavallaan semmonen... Systeri. Shisteri. Jos sitä pelastaa, niin se on pommi. Joten kannattaa käyttää niiden pelastamiseen vähän pommi. Jos me saan 12 pommia kolmesta siskosta, niin... Nyt me on käytetty 2. Voitte itse laskea, että montako kärsii käyttää seuraa. Itse vastaisin, että 10. Mut se ei oo mitenkään ihan ideaali tilanne toki. Mut jos käytetään enemmän, niin sen jälkeen mä oon pettynyt. Eli silloin se oli haaskausta. Uaa! Jopa nihkiä ansaitas. Ei siellä onks. Se kuuhaaste apila olisi kiva nimimerkillä. Ja täältä saa aina voittoa, mikä on tärkeintä tässä kohti. Paitsi jos kuolleen. Se on tietenkin toinen tarina. Kannatamme kuolla tietenkin kesken kuuhaasteeseen, että olisi ihan hedelmä. Yksi lyönti liikaa, ei ole täysin taloudellinen päätös, mutta pommi käytän laatikkoon, koska vain. Ja niin kuin näkyy, niin se kannatti. Tiesin sillä toisen pommitilaa. Jousi ei ole meille pakollinen, kun me ei ole tavoittelemassa mitään hulluuksia, mutta harkita. Lupasin harkita asiaa. Jos tuolla on skorpionen, niin se on meille iso ongelma. Parempi rikkoa se tuolleen harkitusti. Tuossa on putuava palikka. Ei jää se alle. Siellä on se skorpionikin sitten. Ja se tulee tänne kohti. Se saattaa hypätä, jos me ollaan tässä lähellä. Se tekee. Meillä on yksi pikkikenkä. Onneksi meillä on pikkikenkä. Äkään yksi skorpion. Se kun myrkyttää, niin... Nyt sanoo, että se on loru loppuun. Ei se ala kukaan. No on liima. Ehkä me saadaan se tuosta. Nice. Köysiä. Aivan hyvä. Köysiä meillä alkaakin nyt olla sopivasti. Alright, mä alan olla aika valmis ulos. Jos saadaan lisää rahaa vielä täältä, niin toki. Tai laatikko, miksi ei. Nice. Noni, aika hyvin. Mä oon mieluummin tämä, kun jousi pysyn tässä kohtaa. Että varmaan minä on hullun. Ei ehkä siitä syystä, mutta...
sivuhuomiona tuli vaan mieleen. Tämä on hankala yhdistelmä kieltämättä. Tämä ei ole oikea tie. Sen verran voin teille paljastaa. Tuosta hetrokko juosta. Näppärä. Niin näppärä. Se liikkumisen kätevyys, mikä on täällä kaupungissa, voi että se on kätevää. Ja me voi, joo, ei meillä tarvi myöstä tuohon. Mutta minä otan mielellään noin kiipeilyhanskat, kiitos vaan. Mikä hitto sieltä tipahti? Miten tämä tipahti sieltä? En halua käyttää kyllä meidän viimeistä pommia just nyt. Joten eiköhän jatketa matkaa. Uskomaton ja omituinen taso. Mutta kaikki meni hyvin, me saatiin hanskat. Täytyy vaan yrittää nyt muistaa, että meillä on. Mistä voi olla täällä, varsinkin täällä ahtaassa tilassa haittaasti, jos unohtaa ne. Se olisi ihan hassua, että joku unohtaisi niiden olemassaolon just heti, kun on saanut. Että kun tieto tänne alas pitäisi hyvätä, mutta... Oho, vilikuttaa. Se vilikuttaa. Shit, erikoinen paikka vilikutella. En tykkäs siitä, että se kiihtyy tässä. No niin, outo paikka. No niin, outo paikka. Toi voi heittää tota setillä. Hitto mikä paikka. Uskomattoman niinku. No, kaipa tähän tietenkin voi tehdä oikotien. Meillä ei tarvinnut pitää ihan heti mennä tuon oveen läpi. Uskomaton sotku. Niinku en tarkoita pelkästään tuo kamaa ryysistä tuossa, vaan koko tuo Black Marketin sijainti. Mäkin ajattelin, että meillä on kalaa, kun meillä on tuplahyppää. Ne mitään kalakkuna on, se ei jätit sieltä. Menneisyyttä. Ihan vaan pitäis katella, onko tässä mitään helppoja, tietäkö saaleita. Kultapatsaita tai ruubuksia tai semmoista. Ei mielellään mitään isoja riskejä. Koska ei ole ihan uskomattoman paljon aikaa, mutta bumerangi tuo vähän turvaa. Se voi tuntua pieneltä, mutta se on iso. Älkää siteerakko minua, please. Please. Alright, eiköhän mennä sisään. Meillä voisi olla pikkusen enemmän rahaa, mutta... Se nyt on mitä se on. Katsotaan, saanko me muuta kuin headjettiin, mutta jos me saadaan headjettiin, niin se on jo... Se mitä, miksi me ollaan täällä. Meillä kuitenkin on jo kiipeilyhanskat ja piikkikengät ja ne on molemmat... Ai niin, toi siskos. Siskos, sisarus. Sisar, hentoinen. Mutta piikkikengät ja tuota, kiipeilykinttahat plus liima tietenkin, niin... Kaikki on hyviä esineitä. Se on enemmän mitä meillä aina välttämättä olisi muutenkaan ollut. Se ei ole sikäli nyt hirveästi valittamistakaan varsinaisesti. Ei, söimmekään bumerangit. Noin. Meillä jäi vielä 10 tänne. Katsotaan tarjonta. Esimerkiksi kevätkengät olisi aika kova. Viittaa olisi tosi kova. Ei nää viittaa, ei. Aika lailla se on sitten tuo kevätkengät. Tuo pommilaatikko tietysti, mutta... Jos me käydään hakemaan se sisar, niin mehän saadaan vielä pommi. Ja ylhäällä olisi pusse. Sillä on yksi. Shit. Shit. Mikä ei oikein ole huippua tässä kohtaa. Kai meillä on samaa tuon varalta köysiäkin. Ei meillä oikein pommeja kätkärtä on. Hup. Mistä paitsi me ei ota mene ylöspäin. Meillä on kyllä hanskat sitä varten vaan. No kengät niin tässä
teoriassa auttaa meitä aika paljon. Kylläpä se on paljon alempana tuo pisaran luola. Meillä on alle minuutti aikaa ehtiä siinä. Se toinen niin alas ja vasemmalle ihan helvetisti tästä. Mä oon vieläkin enemmän alemmas. Karhun raalta. Aina on kiva nähdä. Just kidding, ei todellakaan. Puolimin saa aikaa, eihän tässä mitään. Eihän tässä sitten mitään. Hyvästi pumerangi. Mä palvelit meitä hyvin ja olit kaunis. Mutta meillä on uusi. Minusta se oli hyvä taso. Kaikista haasteista huolimatta me saatiin se, mitä me tultiin hakemaan sille. Nyt rahalla ei ole enää, niin älä merkitys rata. Please, ala nyt. Wow, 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 wow. Nyt mä pitäis vaan tältä pimiästä jostain paikan taas kolmas systeri, että mä saan ne kaikki pommiherkut. Tää on jotenkin vähän riskialainen mesta. Oon noin silloin kaksi noita hemmetin kakkeli, kikkeleitä. Ja meillä on tosi vähän näitä pommeja, joten niihinkään ei oikein voi turua. Mä saat jo juttelemaan tuohon omalain toinen vaan. Mut kun tuloks lähtis kävelemään just niin, mä kehittis. I did funny. Oh no. Oh no. Ja meillä on räpylää tai mitään, mä vaan heitin. Niin lähellä, mutta niin kaukana. No, meillä on piikkikengät onneksi. Missähän se... Onkohan se tuo se... Yhden reik. Sen sisaruksen reik. Fuck. Mä vähän pelkäsin tuota, mutta... Sitten se pelko vielä toteutui. Ei se mitään, me saatetaan saada viitta tästä. Ajatellaan asian valosaapunta. Tästä me voin kuolla. Ajatellaan sitäkin mahdollisuutta. Mitä hittoa? Saatiin viitta siitä. Mistähän me tästä? Anna orret. Ei tämä on se. Mahtavaa. Tämä pitäisi olla kolmas. Aha. Who are you? You saved my asshole over here. My sweet posterior. Feel saved. Eiköhän mennä eteenpäin. Mistä tuntuu, että tämä oli vähän... Jos ei ihan noin juttuna tasona, niin vähän tämmönen haastava. Haastava tykättävä. Mutta me saatiin siitä viitta lopussa ihan hauskana ekstra yllärinä. Vanha kun luuranko temppu, kattokaa nyt. Kiitos. 12 bombia. 12 bombia tasku. Tuntuu tässä kohti hyvältä, varsinkin kun niitä ei oikein ollut näitä bombeja. Bombastik. Helkkomin bombastik tuo meidän. Aikaisempi. No niin. Nyt keskitytään hetkeksi tähän touhun taas, koska se voi yllättää aina. Ja Olmekissa meillä on kyllä ollut kaikennäköistä hasumista viime aikoina. Mä en ole oikein kunnioittanut tätä taistelua selvästi tarpeeksi, koska mä oon vaan ajatellut liian pitkällä. Joten en yllättyisi, vaikka se liiskaisi meitä tämmöisen aloihin. Mutta pakko niinku eiliseenkin viitaten niin sanoa, että oli kyllä niin hiton pikselin trykkä kuolemaa täällä. Että en niinku... Ota ihan sitä pelkästään niinku oman kämmin piikkiin, vaikka se sitä tieteen onkin. Mutta se on se, että vähän myös huonoa turja osaksi. Niin pienestä kiinni. Pitäisi olla niin justiinsa tarkasti hyvä. Justiina pitäisi olla. Toivottavasti tuo blokki blokkaa just tuollain minä menisin. Nyt toinen. Setti hyvä. Sitten kolmas kun tulee, niin me ollaan ylhäällä turvassa.
Pidän tästä. Siellä on yksi ehjä ruukkukin. Meillä on ihan hyvä liikkuutta. Me voidaan tiputtautua ja me voidaan hypätä korkealle. Me voidaan käyttää se vanha kunnon seinää hyödyksi. Joo, ei mitään. Halutaanko me, että se puottaa lisää pommeja? Ehkä. Meillä on 15, se auttaisi kyllä kivasti. Mut tietenkin olisi kiva, että se puottaisi niitä tuonne reunaan. Tuosta se menee läpi, jos me osutaan tuohon. Onneksi siitä ei ole pelkkä. Katohan. Se on oppinut väistämään meidän hyökkäyksiä. Uskomattoman hienoa tämmöstä leijuvalta päältä, miten taitavasti se väistelee. Laitapa sitten niitä pommeja lisää. Hajotetaan sitten paikat, kun ei tässä kertaa mukaan. Muka out. Onko tämä riittävä? Is this low enough for you? Noni. Rupesan siltä irtoon. Mitä, joku se lokkas taas itsensä? Kyllä sinä oot hösele. Kyllä sinä oot Pertti kans hösele. Sie aina itsesi tuossa hommassa hajotat, kun sie niitä pommeja kylyvät pitkiin pittuut. Wow. Näin, että se tulee päähän, mutta en voinut enää sen kanssa mitään. Tuo oli kyllä kaiken alitus. Varsinkin ottaen huomioon, että meillä on vain yksi HP. Ai, teillä ei ollut vielä edes auki se tie. Onneksi tässä ei ole aika rajia, pakko se sanoa taas kerran. Olemmeko taistelussa tapahtuvana kaikkea hassoa ja jännä? Oho. Sen takia meillä on 5-13 kyytä. Tämmösen tapahtumien varaan. Jeesus, miten me ei osaa yhtä heittää nyt tänne? Mä oon tottunut räpylään, vai onko mä tottunut johonkin muun? En toki mikä taito heittää ollut kyllä, mutta... Tämä on sikäli hyvä, että se porraa tuota alakertaa tossa. Tykätään niin alakerran porraamisesta, niin kuin te tiedätte. Doomimorki on sitä mieltä. Mutta kun kunnon jytke jää pauke sinne alakerta. No, 3 settiä siististi sinne. Sitten ruvetaan miettiä, että miten me saadaan se alas ilman, että me itse joudutaan sinne. Ei yllä tarttu. Ei yllä tarttu. Noniin, nyt te kieli keskellä kaikki. Okidoki. Mikäs täällä on kattila? Parempi kuin viime käynnillä. Mut silti ei ois kyllä kuokalle töitä. Kuokka. Se on hassun näköinen liitto. Hassun niminen ainakin. Tuohonkin tarvis pommi. No ei meillä kyllä välttämättä pakko mennä sinne, mutta... Jos haluaa. Pitää. Aika lähellä on. Sanoisin, että lähellä kylpylämpötilaa alkaa olla vesi. Olmak, tuko kahtoo itse. Tuko itse kahtoo. Sori, anteeksi, että naura pikkunen, mutta... Liukastuitko vähän altaan reunalle tai... Kato, sulla on ankkakin siellä. Meitä... Ei vielä antaa tuota noin niin... Kuvitella, että nämä jumalolennot on vähemmän kuin jumalten luomuksia vähintään. Kalirankaisee meitä, jos... Me ylipistetään liikaa ja tiamat rankaisee meitä, jos
83 kia. Jos joku puhuu olmekista vauvana, niin sen täytyy olla diamantti. Mutta vielä me joku päivä heitetään sitä nuijaa pommilla naamaan, joten pitää silti olla valovainen. Mennetään Hubriksen. Kissan naukas. Sainkin siitä idea. Kissa sain naukas väärässä kohti. Sainkin sitä idea. Koska jos otetaan huomioon, että meillä ei todellakaan kapalla, eikä meillä ole kuin yksi HP, niin Nää voitais vaikka kissa pelastaa. Mennään taas tänne niinku kylpylän maisema. Oh, ja pimiä kenttä, totta kai. Mulla on 2 HP. Onneksi tässä eka tasolla ei tarvitse tehdä mitään ihmeellistä. Mulla on selviytyä. Ja siinähän sitä onkin, mutta mutta sen lisäksi vielä. Huonoja palakintoja, ei millä pahalla tuski. Madame Tuksu. Se varmaan tykkää tuosta kultapatsaasta. Ja vähän pellaan parit pelit. Vanha tuttu tyyli. Oho. Ja sitten tuommoinen kakkonen. Ikinä en nähnyt, onko näissä kakkosia. Mä luulen, että näissä on vain 6 ja 1. Yes. Jos se toimii, niin se toimii. Palataan vielä nopeana aikaa ja rahaa tästä. Mielenkiintoinen palkintovalikoima teillä tänään. Madame Walrus, Tusk. I am the Walrus. Kukukkatsu. Lopesin, että tänään noppa on niin suosikin jostain syystä. Mitä? Käsittämätön. Tässä on niinku jo oikeakin tuuria mukaan. Hi roller, ei? Don't mind if I do. Ehkä mä otan kuitenkin mieluummin tämä. Meillä on enää minuutti aikaa ja pimmeys on meidän pahin vihollinen. Siellä olisi ollut alttari. Se palatsi on parempi olla se arvon. Tarkoitan sitä bordellia. Pak. Ei tänne. Ei varmaan tännekään. Shit. Monti eiköhän mennä. Oh no. Miten mä sitä ynnystä? Mä yritin, että mä löysin sitä ruoskalla ja sitten mä täysin, että mulla on se monti käis. Ja sitten mä vaan hyppäsin siihen. Ja nyt meillä on aika. Meillä on vähän se. Sitten minä unohdin sen reitin. Ei meillä ole aikaa. Miten se kummitus on jo täällä? Ja vaikka tuo näyttää tuo kello, että meillä mukaan olisi ollut vaikka. Monta hittoa on täällä oikeesti tällä kertaa. Olipa tässä tapahtumien sarja. Mutta se tarkoittaa nyt sitä tietenkin, että meillä ei ole ankkia, joten meillä on ihan turhaa haaveilla sitä laava-altaasta. Niin kuin mä huomasin, että jos on 1 000 000 pommia käytössä ja jos olisi se Vladin kaapu ollut, eli 5 taas kerran, niin mä uskon, että sen avulla niin sieltä laavasta olisi voinut päästä, jos olisi ollut aikaa vielä kaiken mahdollista. Koska ajan kanssa oli tosiaan kanssa hieman ongelmia. Mutta se oli tieteellinen testi, joten siihen täytyy käyttää aikaa. Tieteellisyyttä täytyy harrastaa. Se on se, miksi sitä oikeasti kutsutaan tieteellisyydeksi. Minä olen tieteellinen syytsiä, kuten tiedän. Harrastakaa kaikki tieteellisyyttä. Te tiedeihminen.
Tämä on pieni taso. Koskahan tuo pommittaa hengiltä. Oh! Ei ainakaan noin. Uno! On kestävä kala. On jonkinnäköinen demoni varmaan. Sitten putosi lahja. Mä ajattelin, että varmaan Excaliburilla olisi sanonut helpommin sen hengiltä. Syökö nuo kalat, jos sen lahjankin harki? Mitä hittoa? Tuo apuriko se kuva otti. Me ei varmaan päästä sinne kilpikonna bossiin. Hei, miksi mä voin ottaa sitä lahjaa? Nähtävästi lahjaa ei voi ottaa sitten ovesta. En tykkää yhtä tuosta, että tuolla on tuo kamera. Se ongelma onneksi ratkaisi itse itse. Ai niin, ne pikikenttejä tämmöisellä veessä. Voi helvetin 16. Tuo on kyllä typerä. Intuitio sanoo, että totta kai ne toimii. Sulla on piikit sun pohjissa, niin totta kai. Mutta ei. Mutta ei. Tuo on ihan varmasti umpikuja. Kompassi olisi kovaa tässä kohti huomaa. Yksinkertainen esine, mitä meillä ei nyt oo. Yleensä sitä ei edes osaa kaivata, se on niin tavallaan. Kompassi. Kuinka emme ikinä osanneetkaan arvostaa sitä. Ihana pommiarkku ylläri. Vanha jekku. Olikohan se laittanut se tuon rapuusen sinne? Todennäköisesti nää on just semmoista porukkaa. Se oli kyllä huono heitto. Pikikengät ne vaan jaksaa olla hyvä. Tee laiska heittokäsi. Kuka ikinä sanoo sulle, että sun on laiska heittokäsi? Jos on, niin onpa kyllä rumasti sanottu, mutta myös totta. Itsehän en sanois, mutta jos joku on sanonut, niin voin vahvistaa kyllä. En nyt ninjalle sinne, ei mikään ninjalle kenttä. Missä on tulta, niin siellä on kalaa, se on kyllä varma kanssa. Tämä on demoni. Tuuppa nyt sieltä. Mene kuin minuutin aikaa, se on myös enää kuljaa. Ihan lähetä hittoon. Mä tunnustan, että me ei nyt päästä sinne kiliperille tällä kertaa. Antaa se olla. Tavoitellaan ihan perinteistä menestystä. Siinäkin on tarpeeksi. Enemmän kuin tarpeeksi. Ei ole vielä edes siellä luolassa. Ilman välibossiakin on vielä. On vielä tässä tekemistä ja hommaa. Ei myrkkyä. Mitä helvettiä siellä tapahtuu? Miten se? Se on räjähtävä myrkky. Vanha kikki. Vanha ja tyypillinen tavallinen kikki. Onko teillä akvaariokenttä? Mikä kumma tämä? Akvaariokenttä. Pikkikenkienkin kanssa mulla ahdistaa tuo rapu jotenkin. Noni. Tiesi, että siihen ei voi luottaa. Pakka. Sen mä oon heitellyt näitä pommeja. Ettei sattu. Okei, nyt tuossa mä hyppäsin, niin se tarttui tietenkin siihen kattoon, mutta se ei kuulu edes siihen. Helvetin kuusta. Ehtii vähän huolestua tuossa. Jos myös saatu se myrkky, niin se ei olisi ollut epäoptimaalinen tilanne. Onneksi tuo koira on tuossa ihan oven suussa. Mopsi. Moppi, tai mikä se on. Moppi ovesta sisään. Joo, eikä sinne. Meillä on 800 kilometriä rahaa ja me ei tehty esimerkiksi mitään.
Ai niin, tällä olisi pitänyt tuoda joku apuri tai joku. Hired hand. No nyt ei oo. Muuta kuin warm hand. Niin kuin meillä päin sanotaan. Sanotaan myös own hand. Tänne olisi ollut hauska tuossa lahja. Niin tuo ei varmaan lahja altu. Mutta jos sitä saa lahjan siitä kalasta ja sitten siitä, jos siellä on alttari ja siitä saa sen munakoisen, niin sitä ei tarvitse tuoda siitä kuin ihan pari leveliä, niin sen saa tuoda tähän alttariin. Olettaen, että asiat toimii niin kuin mä kuvitin. Mielenkiintoista. Rakas Watson. Watson Armani. Watson Armani. Puku uutuus. Jota et odottanut näkeväsi. Tänä keväänä. Varsinkin keskellä talvea. Sen ei voi antaa olla olemassa. Hyvä. Tämä on vielä hyvin kallis arvosta. Mikä me saatiin sitä edes? Laskuvarja? Ei. Kai me saatiin jotakin, eihän se ole kuullut siellä. En minä tiedä. Miksi? Okei. Okay. Kai meillä oli hyppykengät ja piikkengät jo aiks? En minä tiedä. Kiipeilyhanskat myös. Tuo kammottava lumimies vähän kammottaa minua. Just tämän takia. No. Eipä tarvi nyt miettiä, että otetaanko oikotie alas. Tää on vielä tuo ulko-ovi ennen kuin tiputaan kovin alas asti. Tai alasti. Tää on siis suunniteltu toki, mutta... You're stupid. Minkä hetto se yks? No me telpuu aika, ei nyt aikaa ihmetellä kahdesta. Oliko se tuossa alhaalla se oli? Oli. Ehkä omituisin jääluolla hetkeen, mutta toisaalta tuo oli... Ehkä... Mä nyt jää luolla vähän hetkeä. Mä muistan, että viimeksi kun mä oltu täällä, niin se helvetin lehmä tappoi meitä. Minut ainakin. No, tällä kertaa mut tappoi tämmönen laasotykki, kun mulla oli vain yksi sieltä. Mutta... Sanotaan, että se ampui kyllä aika kaukaa. Mitä olette mieltä? Jättäkää kommentti. Antakaa sitä peukalla, tilatkaa kanaa. Kertokaa teidän ystäville, miten mahtavaa meillä on. Ei muuta kuin toiseen päivään. Kiitos kun katsoit. Sortsi kakku.